Moi! Moi! Me ajateltiin tehdä videovastaus, kun me ratsastetaan ja hoidetaan. Mä ratsastan Taika ihan rennosti. Ja mä menen pakkiolla aika kevyesti ja sitten poppiksella kunnolla. Joo. Tässä on talli. Pakki on tossa kolmas tuolla vasemmalla, eikö oikealla. Ja Taika on neljäs tai tuolla vikana tuolla. Noin. Nyt me otetaan ne tohon vesiboksiin ja solariumiin ja lähdetään ratsastaa. No nyt me ollaan menossa kävelee alkukäyntejä tonne pellolle. Sitten me mennään sen jälkeen kentälle. Mennään ihan rennosti vaan tosin ilman satulaa. Ja Viivillä on ihan satula päällä. Tai pakkiolla, ei nyt Viivillä ole, mut sitten me varmaan Viivi menee toisella ponilla. Se on tosi meidän kaverin poni. Että Viiville ei ole kahta ponia, vaan se on meidän kaverin. Kun se on Ruotsissa, niin sit se ratsastaa sitäkin. Niin. Niin sit niin. Joo, tuolta me mennään aina maastoon, missä näkyy toi kuusen runko. Tuolla. Me lähdetään maastoon. Pieni polku. Siinä menee tosi pientä polkua tää juuri ja sit se menee tielle ja silleen. Nyt ne näköjään molemmat vähän kyttää noita puimureita. Mutta ehkä ne ei tee mitään. Ainakaan toivotaan. No niin, me tultiin ratsastamasta. Me ratsastettiin joku 40-45 minuuttia. No Taika oli silleen ihan kiva, se ei laukanvaihdoissa vähän ryntäs. Mutta muuten se meni ihan kivasti. Ja pakkio oli alussa aika ärsyttävä. Se ei kuunnellut hirveästi apuja, mutta sit lopuksi se meni tosi hyvin. Joo, sit me hoidetaan tai no kävellään täällä pellolla, sit hoidetaan ja sit Viivi varmaan laittaa sen poppiksen kuntoon ja sit se Viivi on lähes ratsastaa Popedan. Se on tollanen hauska läikkäponi. Vähän pyöreässä kunnossa, kun on nyt ollut laitumella. Se saa kiristää vähän vyötäkin, kun toi on vähän iso toi vyö. Onko se vikas reijäs? Oh. Okei, pidätkö sä? Joo, nyt se tulee sieltä. Poni lähti seilaa. Apua, auttakaa! Apua. Tosiaan Vivi jäi vähän puoleen matkaan. Poni lähtee omia teitä. Netta laittaa puomia. Viivi lopetti nyt Poppiksen kanssa ratsastuksen. Me mennään ottaa sieltä pois kamat ja hoidetaan ja sitten lähdetään varmaan kotiin. Joo. Sitten me tehdään varmaan
näitä postauksia aika paljon, näitä videopostauksia, talliesittelystä ja varustepostaus. Ja Jos näistä tykätään. niin, jos toivottavasti te tykkäätte ja sit liitytte vaan blogiin lukijaksi. Joo. Joo. Hyvä.